rakkaat katsojat tähän jännittävään taisteluun, jossa... Oliko se V pienellä? Joo. Joo, täällä ollaan. No niin, hieno. Oo. Mä saan tota... Ai. Pysyks mä näitä tota, perumaan näitä kortteja, et. Mitä tää tarvitsee? Se on laakia vainaa. Okei. Okay. Hetkinen, tämähän on jo match day 6, eikö ookin? Vai onko? Ei, joo. Onko? Ei, ku onko? Ei joo. Ei kai, vitonen vielä. Vitonen. Ai, kenelle se? Jaha, Magic God Piece. Nyt pitääkin heti kaivaa toi. Fumble cards. Minkä sä pelasit? Magic God Piece. Cannot be folded. Mm-hmm. Jerry. Kuka on Jerry? Toi. Selvä. Joo. Mikäs joukkueessa? Niin sulla oli noin. Sullahan oli ne. Niin sulla oli ne. Ne. Oho, jätkähän pelaa tommoista jännää. Jännää kuvio. Tää nyt ehkä ihan tällä tavalla maan tarvitaan, kun nyt lähtee. Me ollaan muuten suorassa lähetyksessä pakko mainita sulle, että et paljasta mitään salaisuuksia. All right. Kaikki mitä sä sanot tallentuu. Oh my god. Muutamaksi vuodeksi internetti ja sitten se katoaa sieltä. Oh no. Kumpis mä oon? Onks mä receiveri tässä ohjassa? Mä oon ottamassa vastaan. Sä oot ottamassa vastaan, okei. Okay. No. No niin. No tuo on aika aggressiivinen tommonen. Aggressiivinen lähtö. On joo, ihan selvästi. Bashin joukkue taktiikalla. Strong line. YKK6 on kentällä, 5 vielä. Sitten Simo kentällä. Peksi Muheva. Mikael Gabriel.
Onko se 3 vampyyriä? Saaks niitä? Paljon niitä saa olla? Kyllähän niitä saa olla. Aika monta. Saisko 5, ehkä jopa 6? En nyt tähän hätään muista. Mutta raja ei ole vielä tullut vastaan. Annahan mennä vaan. Siihenkö pistit? Sait hyvä. Hyvä heitto sulla. Ai. Ei ottanut kiinni. Sehän ei haittaa. Se meni ihan oikealle puolelle sulla. Eikö riitä? No, olis voinut vähän laskea noita nappuloita ennen kuin lähdin tekemään tuommoista, mutta eipä se haittaa, eipä se haittaa. Ei! Vittu! No. Mitäs mä nyt noin menin tekemään? Oi voi. Siis aivan uskomaton taistelu. Keskikasti herruudesta on alkanut. Keskikasti herruus, se on kuule. Nyt on niinku, nyt on jaossa. Nyt haetaan. Sullahan on vasta 3 peliä pelattuna. Että silleen sun 4 pistettä versus mun 4 pistettä, niin mä oon pelannut 4 katsojille tiedoksi. Molemmat on 4 pisteessä. Kuten myös vuosi 0 on 4 pisteessä 4 pelatulla ottelulla, että keskikastin herruus on nyt tiukassa. Kyllä. Kella on blokkeja kertynyt kuitenkin. No joo. On joo. Ai saakeli. No. Nyt se toi oli huono liike. Mm.
No joo. Peksi muheva, mutta onneksi tuomari oli hereillä. Jaha. Jaha, katos. Jaha. Se oli tommoista jotain foul playta. That was a foul play. YKK, ne viikku, joo. Noi. Sehän on ihan sen näköinen, että se on siinä. No niin. Mikkihiiri tuli sieltä taklaamaan. Mitä ihmettä? Noin niin. Mikki. Mikkis tuli.
Ai se on mun vuoro, kappas. On vikkeliä. Onhan ne. Onhan ne, joo. Taas tommonen. Okei. No joo. Oi. Knocked out.
vitsi kun saisi pelata tätä peliä, niin tietäisi mitä pitäisi tehdä, mutta... Niin, niin. Sitten kun ei osaa, niin ei oikein tiedä mitä pitäisi tehdä aina. Mitä tapahtui? No, se dodgetti, mutta se epäonnistui ja sitten se ai epäonnistui saate vielä pro-rollissaan. No itse. 8 AV-nä. Tähän haiskahtaa faulilta. Haiskahtaa faulilta. Perus. Olisi pitänyt kyllä ehkä käyttää tohon ihan tiimeriin rolli, mutta elämä on. Ai. Mitä mä oikein tein? Mä laskin sen noin väärin. No, ei se mitään. Sehän päätyi mun kannalta ihan ok. That was a good fall. Joo.
Mikäs mä nyt näin helposti tein? Jaha, äijä siirtyy pelin painopistettä täällä. Kohtalaisen nopeita, joo. Se nyt sitten se paras liiga. Morjes. No nyt on kuulla. Hohoja. Siis kaikki noin mun niinku kovikset on, sä oot saanut pois. Joo. Nää on mun sellaiset niinku perusmörssärit, joilla on AV7, niin ne pysyy täällä kentällä, mutta... Nää vielä jaksaa. Joo. Kyllä. Joo, siinä on kyllä, käynyt pikkasen tätä tuuria. Thank you.
hyökkäyksen painopiste vaan siirtyy. No. Sen jälkeen kun sä oot saanut multa 2 vampyyriä ja mun ainoa strength 4 tommosen perusmasurin pois pelistä, niin joo. Luulen, että mä lähinnä tapetaan aikaa, jos me pystytään. Joo, tossa kyllä No on kyllä käynyt kyllä melkoinen munkeroinen. Joo, en mä siitä tiedä, mutta mut on kyllä riisuttu aseista, se on, oli munkki tai ei, niin mun chanssit saada tällä puoliskolla vielä touchdownia on aika slim. Heti lomalla, kun koko ajan tekee mieli kysyä, mikä päivä on. Jätkät rampataan edes takaisin. Oikein. Joos. Valmentaja huutaa kentän laidalla, että Rako sieltä puolustuksesta. Juoksen nyt edes vähän enemmän. Joos. Tää on kyllä semmonen keskikastin kohtaamista. Ai vitsi. Eli kun siis keskikentän pallottelu. Teillä ei ole yhtään pelaajaa vielä oikein edes astunut meidän puolelle noita viivan yli. Mä oon mennyt ylös alasti ja katsotaan. Hienoa peliä. Kyllä. Tää tullaan muistamaan vielä. Kyllä. Keskikastissa eikä suotta. Ei todellakaan. Ai nyt.
ärsyttävää. Anteeksi, joudun hetkeksi poistamaan. Ai että. No, onneksi on eri edolla. Ei siitä helppo murtautua läpi, kun on tossa tommonen niinku... Joutuu aina tulee tolle scrimmagelaajille tässä. Tai no, ei pääse saman tien taklaamaan ketään. Noni, nyt tehdään riskejä. Oho. What? Crazy! En saa. Fuck. No saatko sä YKK4V6? Ei taida riittää kyllä millään vauhtitonnasta. Ei riitä. En mä saa. Ehdi saamaan maalia tosta. Ainoa mitä mä voin toivoa, että tässä nyt jonkun saisi edes telottua. Raivostuttavaa. Two heads. Mitä tarkoittaa two heads? Se saa noihin dotkettamiseen vähän plussaa vielä. Ai niin, että se näkee niinku kahteen suuntaan yhtä aikaa. Joo. No morjesta. Heikko. Ai niin, se on mutaatio. Joo. Ei ole mikään ihan, en mä tiedä, mä nyt päädyin tohon, mutta... Jätkä ei pistänyt sitä edes kentälle. Pelaatko se vaan niinku hyökkääviä hyökkäysvaihtoja. Niinkö? Se on tämmönen spesialisti ja Speedy Gonzales. Speedy tekee vaan, se on vaan hyökkäysvaihdoissa, kato. Ei kun mä kai sen normaalisti mulla on ollut tossa, mutta... Eikö hetkinen? Itse mulla on osunut rirollikin vielä tässä. Tälle kerralla.
No ei, ei auta. Teillä ei mitään väliä enää. Hyvin puolustettu jätkät, hyvin puolustettu. Jaha. Se on vissiin siinä sitten. Mitä tässä on? Kaikilla going for it. Kyllä. Eikö voi heittää enää? Ai. Pitää valita, että pääs action ennen kuin sä lähdet tekemään. Ai niin, joo. Mielestäni se, onko se valittavina edes tossa, kun sä voit lähteä? Oh. Okei. Okay. No. Mut sain pallo. Niin sait, joo. Se oli ihan hieno. Huhhuh. Nonni. No yks, sait toisen tota. Toisen sain sentään takaisin. Tää on se, on se kyllä surullista. Surullista lähteä tällä nyt näin. Pistetään Simo tonne. Jääpä luottaa siihen, että mä en telo sitä hengiltä. Siis sä et pysty siihen. Mä haastan sut. Ai, ai, pystytkö ai, muka telomaan Simon hengiltä? Ai, kysypä vaan. Siis jos sä teet sen. Mä takaan, että sua jää kalvamaan. Muhaa. Ehkä sä huomenna mietit, miksi mä teloin sen, Simo? Ei, ei mua kyllä yhtään. Mua ei kyllä yhtään kadota. Ai niin, mun troweri on tuolla sairastuvalla nyt. No niin, ruvetaan sitten tohisemaan toiseen suuntaan. Tästä nyt olisi kaikkeenkin. Pistetään tommonen tähän näin. Quick snap. Kuka, onko joku kattomassa meidän peliä? Onko? Sä oot varmaan siinä. Ei se. Minä en kyllä meidän peliä kato. Saattaa ollakin. Moi vaan kaikille katsojille. Tossa vaan toi spectator leaves the game. En mä enää. Ai tuolla, joo. Joo.
Se totesi, että tää on semmonen keskikastin taistelu. Tää ei muutu tästä kummallisemmaksi. Tää on oikeesti, tää jätkä, tää oli, se oli hirveetä katteltavaa. Mä katsoin sitä yhden puolin ajan, mieli vähän tää ranteita auki. Siis tylsin Bloodball-peli mies muistiin niinku. Ei tapahtunut mitään. Niinku ei kerta kaikkiaan mitään. Aurinkoista tietä eteenpäin, koska matka oli hauska, niin pyysivät he mukaan yhden toverin. Ai saakeli, käy ja laulas, kun kommunistisia laulaa. Näin on. Kommunistit toverit sitä vaan. Taas nosta muumia. Knock it out, knock it out. Taas heti pois pelistä. En tiedä. Mutta mä epäilen, että se oli taito. Sä oot kyllä... Nonni, pallo on kädessä. Jouduin kuitenkin rirollin käyttämään. Speedi ei oo mitenkään luotettavin mahdollinen äijä siis. Ei oo. No. Mikäs tää toi tyyppi se on? Jaha. Sehän on jännän näköinen rakennelma sulla siellä.
kato. Hypnotizes victim. No. No, kato. Lähetäis tuolla Delicious Remixillä sinne kans tohiseen. I like what I see, I like what I see. Alright. Munhan olisi pitänyt blitzata toi Speedy Gonzales, mutta hei, tuliko mulla mieleensä? No, ei. Koska nythän sä pääset pakoon, että siis, tiedätkö, jos mä olisin blitzannut sen, niin... Niin, mutta joo, en blitzan, en tiedä miksi en blitzan. Niin, sitä onkin hyvä kysymys, kyllä. Pitäks me mennä 2 going forittia sillä? Piti, sen takia mä en blitzannut sitä joo. Joo, joku... Joohos. Noni, nyt fail. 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 Ei failannu. No. Yksi, kaksi, kolme, okei, elikkä kummassa on mahdollisuudet mokata enemmän joko heitossa vai pass actionissa yhdellä tota going for itillä. Varmaan pass siis handoveri. Niin. Niin. Siinä toisessa on 2 heittoa, toisessa on 1 heitto. Molemmilla on AG4. Pitää siitä going for itistä ja niin pitää. Kiinniotto pitää heittää. Niin kuin itse asiassa, joo, joka tapauksessa. Ei kun toisessa on 3, eikö se ole kiinniotto sitten myöskin siinä passi tai handover. Ei handoverissa, se, ei, sen ei tarvi mun mielestä heittää sen, joka antaa. Okei. Okay. Mun mielestä handoverissa on mun mielestä silleen, mutta nyt en oo kyllä ihan varma. Siis voihan se olla, jos sen on vastustajan vieressä. Noin. No niin. Näin. Näin. Joo, kiitos. Se nastamuumio kävi siellä taas sitten ja toi Zakaria ei nyt herää tuolla. Sakaria se nukkuu vaan. Joo. Kyllä. Ai että. Se oli ihan tota... Klassista. Joo, en sano, että se on klassista rottapeliä tommonen. Kyllä.
Syvä huokaus. Kyllä se on vaikea peli. Tää ei oo helppoa. Taitaa tota keskikaastin kuninkuus mennä sulle kuitenkin tässä nyt. Se nyt jää vielä nähtäväksi. Tää ei oo vielä ihan ohi. Lähteeköhän nastamummio taas ekalla vuorolla? Voi olla, Saska. Voi olla. Se olisi mun mielestä kyllä hieno. Se olisi kyllä jotenkin se, niin kuin pysyisi tää tota... systemaattista. Kyllä. Noin ikkäästi. Mitäs mun nyt kannattaa pelata? Ei varmaan ainakaan tälleen, mutta pelataan näin. Vieläkö mahtuu yksi kentälle? Ei mahdu. Tää on se pois. Joo, ole hyvä. Tässä sulla on tyyppejä vaan tuolla niinku reunalla vaan yksi. Eikö se pitäisi olla aina kaksi tyyppiä tuolla? No onko näin? Se on maksimi on kaksi muistaakseni. Okei. Keskellä pitää olla kolme, mutta muistaakseni muita rajoituksia, että reunalla ei saa olla kuin kaksi. Kato! Saat vielä antaa no niin. Pallon. Kato, se alko. Se alko ihan alusta tää. No, mutta tota... Auttako tää nyt mua vai ei? Kysymys aivan erikseen sitten. Siis se... Tuossa tota, Steamissä, kun pelaa sitä Blood Bowlia, niin kyllä siinä ne potkut vaan, ei se henko, ne on pikkasen tota, pahempia. Aue! Badlihurttia. Kyllä. Yllätys. Kuolema. Fivel. Et käyttänyt siihen. Ei, se on vaan badly hurt. No niin, se on totta. Ei. Ai. Se oli going for it. Ai. Unlucky. Ei se mitään. Tiedätkö, se oli taas tommonen niinku hups. Hubsan. Hubsansa. Et itsensä saa syyttä. Joo. No sehän on säkitys sitten. Niin. Ei sentään. Anna mennä ihan. Vaan, niin mä tekisin, jos mä olisin sä. En mä taida ihan sinne yltää. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No kyllä sinne itse se yltäis, mutta pitäis sitten saada tosta kyllä... matkan varrelta kyllä niinku noita... tyyppejä blitzattua pois, joka ei nyt sitten ole ihan...
mutta siis ei sentään kuollut. Et se, se niinku, se olisi puuttunut se on taas. Se olisi ollut hienoa. Se olisi ollut kyllä jotenkin sillain niinku komea. Komeeta kaiken kaikkiaan, jos olisi tota käynyt niinkin jotenkin hienosti, että tallasi olet aivan muuta kuin nolla. Sulla on taas se muoto, josta silmät sokeutuu. Kirkas. Mitä? Tämähän sattuu. Simoo! No, kuolemaa! Kuolemaa! Ei tullut. Eikö tullut, eikö tullut Simolle kuolemaa? Luikahtaisiko se tuolta välistä kuitenkin? Noin. Joo. Noin, se meni ihan hyvin. Noin. Hmm. Joo. Nytkö se, siinäkö se sitten on? Tykky.
sielläkin saakeli. Nyt lähtee Santiago lähtee kentältä. Meinaakka. Santiago, se on viimeiset pelit tässä pelissä. No. Luulen, että mä tarvin tommosen yhden vampyyrin lisää. Sitä yhdellä vampyyrillä pelaaminen on meidän pikkasen vaikeita välillä. Taasko me runkutetaan tätä ihmeä? Yleensä on sitä. Kyllä se siltä näyttää. Kuulostaa ihan pirun hyvältä. Kyllä. Keitsi kiertää. Kyllä. Mutta pitääkö yplitsataan tosta lähtee? Oi, push down. Kyllä. Pushi. Push down, mouska boom. Noni. Täältä tullaan. Nyrynnetään. Nyrynnetään vai? Kyllä. Kuis pitkälti tällä pääsee. No tällähän pääsee tonne saakka. Nyt.
Oi voi. Siis, niinku, et siis, kun mä sain ne mun äijät sinne sun takalinjaan, niin niistä oli aivan liian, ne kesti niinku aivan liian vähän aikaa siellä, tiedäkö. Mä sanon yhtään rikottua tuota sun riviä kummallakaan kerralla. Joo, ei, ne, et, se ei niinku, et ne, kesti ne sen, ei kauan ollut ne, siellä. Ne meni sen yhden turnin sinne, sit sä sait niinku kylmättyä ne. Joo, totta. Surullista. Koska ei mulla mitään niin mulla mitään keinoja murtaa tota sun lainia niin silleen järkevästi. Joo, no, no, totta, nää onko mun ihan nyt vielä toistaiseksi ihan ok asetelmissa nää mukkarit tässä. Just kun mä ajattelin, että okei, nyt mä liivahdan tuolta ylhäältä. Ja nyt mä oon liivahtaa sieltä. Et nyt otetaan niinku, tiedäkö, high stakes riski, että on. Joo. Mika on murtu heti ja. Ei se murtu pelkästään ajatuksesta. Niin. Ai, nytkö ne tulee tänne päin? Ei saa, ei, en pysty. Paineet on liian kovat. Paineet on yksinkertaisesti liian kovat nyt. Turhauttavaa. Kokeillaan tämmöstä. Tää varmaan kostautuu, mutta tota. Jotain on kuitenkin tehtävä. Mitäs tohon sittenkin? No joo. Thank you.
Das Rundfunk-Tanzorchester Ehrenfeld. Okay. Eksi muoja. Nyt käytetään apotekaria. Kyllä. Just noin. No eihän, eihän tää nyt ihan huonosti mene. Tää vähän hyytetään. Tää mun läpimurtoyritykseni. Vähän hyytetään. Viivalle. No, vähän. Pikkasen oli niinku tuommoista vastustusta kuitenkin siellä, että pystyin vielä torjumaan. Thank you.
Hyvä. No katsotaan. Kato. Pisteet on rapisee. Yritetään tappaa tosta joku hengen on. Ai ai ai. Ai ai. Joo. Kiitos pelistä. Kiitos, kiitos. Jääkö historian kirjoihin? Ei jääkään nyt kertoa. Hyvin pyyhit sen sun puolustuksen tyhjäksi mun pienistä yrityksestäni. Joo, meni ihan. Pysyit kurissa tällä kertaa. Aika harvoin tulee sitä, että saa mitään niinku tota damagea annettuna. Valkkaahan MVP, että mäkin pääsen valkkaan. Joo, kato kun. Mä haluan, että toi MVP enää kerääntyy noille tietyille tyypeille tossa. Muistatko sä, mitkä ne rajat oli tässä? Se oli 6. 13. Ei oo. Mutta no ehkä toi nousi. Mitäs tää nyt tarkoitti meidän välisessä tilastossa? Tää tarkoitti sitä, että sä oot kovempi jätkä kuin mä. Mä oon kovemmin keskikastissa. Sä oot kovemmin keskikastissa kuin mä. Onko vaan? Onko mä ylempää keskikastia? Oot. Yes, 50 tonnia. Yes! No kolmonen on vähän tämmönen heitto, että niinku niin haluat sä riroamata sitä vai et? Niin on, se on. Tässä voi käydä huonosti. Mä saan 40 tonnia. Mä oon kiinni. Oi. Noin. Kiitos kaikille.
katsojille.